Heipä hei! Sori tuo pikku ääni tuossa alussa. Mutta tänään aiomme jatkaa tätä Drakensangin peluuta. Ja tässä siis on se aikaisempi hahmo, joka meillä oli. Pääsimme sen tätä asti, mutta sitten kun se jää vaan sekos, niin... Mutta! Jatketaan! Mun netti voi olla huono, koska mä tällä hetkellä uploadaan videoa. Ja te tarvitte niitä videoita. Ja mun voi olla kyllä aika paska FPSkin. Okei. Se taas tuo. Siitä on nyt 2 päivää kun mä viimeksi pelasin ja se on harmi. Missä me pelataan tätä? Joo. Tuo vois, mutta mä en tiedä pystyisikö mä tehdä tota vielä. Mitäs me tänään tehtäis? Noips, mitähän tuokin tosta. Mitäs tänään olisi nyt tehtävänä? Joku No tuota tehtävää mä en suostu tekemään. Ihan kuraa. Mutta on aika siirtyä. Kaikki olette varmaan odottaneet, jotka ovat katsoneet näitä. Niin aika mennä seuraavaan kylään. Plus tehdä tuo tehtävä tuolta. Joka on sekin kuraa. Mutta. Nyt mennään. Tehdään tämä. Ja kävellään ensimmäisen kiven, mikä tulee vastaan. Kyllä. Olette aivan oikeassa. Olen loistava. Come on. Mä katsoin aluksi, että ollaan legendaarinen paitomaisli. Joo. Of course. Come on. Mun basicit tekee yhtä paljon niin damagea kuin tuo. Tekeekö tuo muuten 100%? 70%. Eli sen takia tää tekee 30 kriittisenä totta kai, mutta kritiikaaliset on tosi mega overpowered. Kun on 21 ilman kriittistä, kriittisen kanssa ihan järjettömästi. Mutta on aika mennä seuraavaan kylään ja tehdä joka ikinen ruma tehtävä sieltä. No nyt tänään voisi tulla vähän pisempi jakso, jos nyt kukaan... Kannattaako muuten mun mennä tonne? Sulje. Inventoori. Hehehe. Enpä varmaan mene tonne. En varmana mene. Mä menen kuulkaa eteenpäin. Mä voin säästää yhden synotin osan ja
käyttää sen mihin mä ikinä haluan. Boom, bitches! Ah! Voit... Ai niin jo! Tästä saa niitä... Mä saan tiirikoita tällä. Ja paljon mä tarvitsinkaan niitä. Mä en voi ymmärrä, että miksi sä maksat 2400 eri manttia siitä, että sä saat eri mantteja. Mutta siis, mitäköhän nyt on? Mutta siis oli joku kampanja, ei. Come on. Oli joku... tehtävät. Ai niin, se on täällä. Ei kun täällä on päivän haasteet. Tuo pitää tehdä. Mutta siis... Tästä tulee kivaa tehtävää. Ei oo enää niin nössöilyä. Ai niin vois tehdä... BOOM! Boom! Bam! Bam! Hahaha! Basic! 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 Bam! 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 Tuo on itse asiassa aika tehokas. Mikä se oli se juttu, mitä me tehtiin? Se oli tuolla se yksi juttu. Erityinen vaikka haaste. Ja boom! Boom! On +1 damagea. Mut tuo. Jep, tuo on parempi. Paljonkin. Paljonkin. Pitäis vähän farmata täällä, niin sais EXPtä ja... No joo, totta kai. Tehtävistä saa paljon enemmän. Jes, lisää voitonmerkkejä. Mä en vaan ymmärrä, mitä nää saatu noilla niinku... No, tuo ei oikeesti. Ai niin, tapahtuma, se on se. 10 ansioneulaa. Kuinka saat ansioneuloja? Pienen näkijälle. Missä on näkijä? Oh gosh. Where is the seeker man? Tyyli mä duhki. Huiki. Palaaks toi? No nyt palaa. Hehehehe. No mä lataan ihan ok nopeasti. Katos. Tuo miksi mä tykkään tosta, koska toi on jotenkin niin overpower. Lag. Kivasti. Paljonkohan mä sain? No niin vierekkä. Kingshillin yläpuolella. Okei, no nyt lisää eri manttia ja näitä heppujen tehtäviä. Jep, toi on ainakin hyvä, jos pystyy farmaamaan. Mä saan vielä. Mä tiedän noin. En mä vielä pysty tekemään, mulla ei nimittäin vielä tarpeeksi tavaraa. Mä en oo vielä tarpeeksi voimakas tolle heppulle. Toikin ois kiva. Sit tolle mä aion puhua.
Boar. 35 on hirveä Sverfielin. Onks toi Sverfielin? Onks Sverfielin nummet tuolla? Minä en muista. Oliko se Control plus M on tullut? Kingshill. Okei, tää on Sverfielin. No nyt en pysy tekemään, että... Onko mulla näitä tehtäviä? No vasta noin vähän. En ole vielä edes puolessa välissä. No nyt mä oon puolessa välissä. Vähän ylikin. Eikä jollakin ole epilepsia. Haittaa sen. Siinä on tätä jumpscare. Joku voi laittaa sen sinne kommentteihin. Yläkaupunki lähellä Runefieldin kanssa. Nää on niinku näin helppoja. Voit vaan kävellä tonne silleen. Turcho. Hieno nimi. Minkäs mies tää oli? Toi on ihan kiva itse asiassa. Tää on kiva tehtävä. Mä pidän tota teidän kuvia, mutta mun mielestä se ei näytä kivalta. En tykkää. Noin. Nyt on kaikki koratehtävät tehty. Nyt mulla on enää juoksua jäljellä. Paljonko tämä... Mitäs tuo verran? Mä joudun laskea siis pelin ääniä, koska... No en tiedä valittaako kukaan siitä, mutta... Hei! Wow! Universaali palautusjuoma. Tuo on kätevä jossain vaiheessa. Tällä hetkellä sitä ei vielä oo. Mitä hirveästi. Kisällisau. Oliks tää se no, 2-kätinen? Mulla oli tossa siis... Missä oli 1-kätiset? Kisa oli karahka! 45. 4,5. Tää on 10. Mä tarvisin 41. Mä 24. No en ole nyt tekemässä sitä virheä, että mä tullaan noin jotain. Uraa! Jotenpa. Menen nyt tekemään ne farmitehtävät. Ja mulla on ihan hirveä pingi tällä hetkellä, koska te ymmärrätte, jossa... No kattokaa nyt tota karttaa! Kattokaa! Siis, millä perusteella mun olisi tarkoitus saada... Mä tiputan ton. Se menis tohon. Eiks mulla oikeesti kenkiä vielä? Tarvitsin kengät. Sitten tonne tärkeimmän siinä, mitä mulla tällä hetkellä on. Tärkeysjärjestyksessä. Se on niinku näin. Mutta siis... Joudun tekemään tilaa paljon. Noin. Tää ei ehkä teistä tunnu kovin paljon, mutta mä tiedän, että tää tulee olemaan hinkeä määrä. Jes. Mä sain katsoa 2 tehtävää esinettä samaa. Bam! Jos tää tekee 40% lisää, niin on 12 iskua. Hopea toimitus. Nyt tuli kiva. Boom! Noin sitten. Boom! Bam! Missä oli loput? Mä oon tappanut nyt 18. Siitä poppaa pikku riiviö. Mä en ymmärrä noita nimiä, mutta... Satokorea 20.
Ai niin, näitä saa sen yhden sinne. Ja mä tarvin sen sinne. Please, antakaa se nopeasti, mä en jaksais tehdä näitä teidän kanssa kovin paljon. Onkin aika tyylisiä vastustajia. Boom! Bam! Bam! Tää on loistava peli. KS! KS! Eli... Mulla on nyt 200 koria. Tällähän voi olla muuta heittää vaikka mitään pois. Tällä hetkellä mä en itse asiassa juuri tarvii mitään muuta nyt tuonut. Boom! Boom! Noita pitää kerätä noin paljon. Mä tarvin vielä sen viimeisen. Ei kun hetken, mä tarvin vielä 2 näitä. Harmi mä en voi tehdä kaikkia tehtäviä, kun mulla on tommoista niin paljon tavaraa, mitä mä halusin säilyttää. Mutta... Jes, voitonmerkki. Voitonmerkit on aina kivoja. Mä oon tälleen vielä tässä vaiheessa aika pieni levonen. Oikeesti. Miksi pitää sulkea palvelin just silloin kun mä oon tekemässä jotain? No, onneksi siihen on vielä 30 minuuttia. Mä yritän pelata siihen asti, niin mä saan tästä suunnilleen teille tarpeeksi materiaalia taas 1 päivästä. Toivottavasti ne huoltotyöt ei kestä kauan, voin tehdä tänään toisenkin video. Tai mun pitää tehdä Terraria, sitä täytyy nyt heti jaksata katsoa. En tiedä. No. Eli siis tämä peli on Rakensang. Peli, jota rakastan yli kaiken tällä hetkellä. Koska magena on OP olla. Kaikki perustuu siihen, että sä oot overpowered. Elävät jokiliettit, antakaa mulle kuraa. Ai niin, pitää. Voi vimpulla pitää tehdä tääkin. Ups, väärä. Tottunut loli, että kuusta tapahtuu sieltä. Tehdäänpä tänne tällainen. Sitten tehdään näin ja näin ja näin ja... Sitten kierretään niitä uudestaan. Pysäytetään toi. Tehdään tohon tommonen. Toinenkin. Ehkä vielä 3. Tapetaan noi. Tapetaan noita. Noita antaa mulle kivasti farmia, mutta farmi nyt ei oo mikään hirveä hyödyllinen. Mä nyt haluan päästä vaan näistä eroon. Vihaan näitä huoltotöitä, niin ne on vaan niin käsittämättömän tyhmiä. Tulee aina silloin kun sä et halua, että ne tulee. Okei, vähän enkka. Noips. Sainko mä siitä mitään? En saanut edes satokoria. No, mulla nyt jo 8. Varasteleva noita on siis tuolla. No, ensin otetaan kyllä nää. Hugele vugele. Mun mielestä tyhmä pitää kiertää. Pääskö täältä? Tossahan on se. Noniin. Nyt mä voisin varmaan hankkia näistäkin vähän XP:tä. Hehe. Niin. Nyt kaikki nauraa. Nyt kaikki nauraa! Mä en puhu jumi.
Jes, nyt se level onkin. Sitten mun pitäisi level ne vaahtikoirajutut. No keräilijä vähän sitä ärsyttävät, sillä on ihan hirveä ärsyttävät noin sen tehtävät. Mun mielestä ilkeet. Kattokaa tota farmia. Tai juttua mitä mä oon kerännyt tuohon. Ja näin. Siihen. Mä oikeesti tappelen näitten kanssa. Mä kerätä vähän tästä näitä. Mä en ymmärrä miksi mä tappelin näitten kanssa. Rasittavia vastustajia. Jos mä sain ne saappaat. Ja sit mä heitän ton pois. Kyllä aika ruman näköiset noit yhden vaatteet. Minkä takia se haluu tollasia? Miettikää kun nyt joku on legendaarisella hirviöllä tappelevassa ja sitten tollanen... Palvelin suljetaan huoltotöiden ajaksi. Jäljellä oleva aika on roskaa. Wow, kaikki nauttii. Miksi mä otin nahkakengät? En mä halua sellaisia. Mitäs on? Eläinpisteet. Se on kiva, koska mulla on eläinpisteet on käteviä. Varsinkin maagikolla. Mutta nyt minä pääsen tuonne alas. Se on tossa. Pääsen nyt kuraisemaan sitä noitaa turpaan. Mutta en tiedä, haluanko ottaa sitä esiin, että... Paitsi jos... Totta kai. No joo. Come on. Miks mä heitellään aina? Kato. Ohi. Mä en vaan ymmärrä minkä takia... Antoiko se 5 safarin palasta? Mä olen nyt 5. Jes. Palvelin suljetaan huoltotöiden ajaksi. Aikaisemmin mä tapoin nääkin yhdellä. Se on totta kai johtuu siitä, että mä oon 22 levan. Kuparin kuljetus, kumpiko? Onko millään tyhjää jalostaa? No joo, tuolla on. Siinä toinenkin. Noin, mä sain tilaa asioille. Mä saan tohon ton. Sitten mulla on ne kuljetukset. Joo, mä saan kaikki tehtävät tehtyä tälleen. Tää on kätevää. Ja missä on varasteleva noita? Pystyisin mennä tonnekin. Ensimmäisen turjalaisen autaan. Koska niitä juttuja kannattaa säästää. Jos muistan yhtään oikein, niin täällä on näitä... Jep, me ollaan täällä. Eli nyt te näkee semmosia inhottavia rumia koiria. Tommosia. Jotka on tosi ilkeitä. Ne tekee mun kumminkin niin paljon lämää. Verrattuna siihen mitä mulla on enkkaa. Ja saa siltä se hattu vaan. Olisin... Monta mulla on niitä... Kyllä.
Jee. Mä oon täällä. Eips. Nähä sä koira voit mennä väärään suuntaan. Vaatetehtävää mä en tee vielä. Teen vaan nää ärsyttävät vaatetehtävät ensin. Tai en. Tää ei oo itse asiassa, tää on mukava vaatetehtävä. Tuolla on väärä tehtävä. Tuo on se inhottava vaatetehtävä. Homsuista. Siinäkin on väärä. Älä sano, mun pitää juosta tonne alkuun asti, että mä saan sen. Missä muuten se ryöstelevä noita oli? Ai niin se on tuolla, mä juoksen se ohi. Ups. Onneksi mä teen nyt aika kiivasti damagea. Tarpeeksi damagea tappaa yhden riiviön. Tällä. Mä pääsen niistä nopeasti eroon. Koska täällä on tää ryöstelevä noita, jos mä muistan oikein. Ei, en muistanut oikein. Väärin meni. Mutta... Moikkelis! Taidan pysäyttää hetkeksi aikaa videon. Niin Veli tuli kotiin. Ja... Kato, me ollaan jo 10 vuotta kuvattu siitä kun saapui. Mutta siis nyt olisi tarkoitus lähteä porukkaa turpaan. Ehehe. Tää toimii vielä joskus. Mä kehityn kohta. Mä en vaan tätä juttua ymmärrä. Minkä takia se kävelee seinään? No nyt mä vaan juoksen. Apua! Nyt ei mene hyvin. Mä sanoin kyllä Aason kuton. Voi vittu! Vitsin vattu. Näin. Näin. Näin! Ja tuo noita pois tuolta. Tää ei oo helppoa, kun ei oo armori. Ui! Noin vois... Okei, nyt lähtee noitia turpaa. Nyt.
bouncy ride. I'm on a bouncy ride. Boom, boom. Tää menee oikeastaan surkeasti. Koska noin lietteet on ilkeitä. Sulla on se rumat rähineriiveet mun kimpussa. No, mulla on se on. Ai niin, voisi tehdä sen satokoritehtävänkin. Montas mulla on satokoreja? 16. Tehdään tämmönen. Siis meillä on kissa nimeltä Lauri. Ja loistava kissa, mutta se on aina vähän hymely. Reilua kaikille. Sä ette mun teidän pikkujutuilla. Mä jään teitä mun peiskelle. Ajattelin ottaa tästä nyt sen koko farmin, että saan nyt. Nyt tulee hyvä. Nyt tulee. Nyt. Siinä. Noin. Siinä oli hyvä. Tuli kyllä loistavaa. Loistavaa! Ai niin sen takia mä tein silloin 13 damagea. Joo. Yes. Noniin. Nyt te näette, niin kaikki siniset itemit on tehtäväitä. Eli kaikki 8, 10 tehtäväitemiä repussa.
voisin käydä tekemässä ne tehtävät suorittamassa ja saan uuden levelin 10 asti. Mun mitä voin nyt? Tästä 1000 XP:tä. 81 000 halaan 15-16 levosena. Niitä löytyy. Siinä oli sen verran vielä enää toi tehtävä pitäisi kehittyä. Next. Nyt mä saan tän! Tosta yllätyskirjasto. 5 yllätyskirjastoa, 1 hieno elämää ja Safia. 990. Kuva Feeniksin muna! No taas saisin energiaa. 25. Mut hei, nyt mulla on varaa. 45. 41. Ja leveli oli. Pitäisikö kerätä tohon tasan? Näin, tilaa. Okei. Ja. Niin on niin tasoja meillä mulle tavaraa. Hehe.
Noips. Hän luki mitä? Jotain roskaa. Jotain roskaa. Strevilki, sperk, Blackburger, ja. En itse asiassa tee vielä noita. Toi pyörittää tää rumia Zavarin baladi. Se numbarilla. Minkä takia tätä ei mukaan voi? Tilipuusuttaa itsesi välittömästi. Minkä takia? Mut siis tekemällä tehtäviä. Mulla on nyt ollut vähän hiljainen, mutta mä nyt on sekoiluttaa, että voitte skipata tätä osuutta. Mä voin varmaan laitan tonne juttuun näitä juttuja. No niin, mä rupean saamaan vihdoinkin hyviä. Mutta ennen kuin nuo huoltotyöt on tehty, niin mä en voi tulla takas. Eli mun kannattaa lopettaa vähän ennen sitä. Mä toin itse lopettaa nyt. Eli toivottavasti tykkäsitte. Toivottavasti toi heppu tuolla ylhäällä ei sekoile nyt hirveesti. Ja moikkelis moi! Tervetuloa takaisin! Servu on taas pystyssä ja antaa asioiden jatkua. Eli mihin me jäimmekään? Me piti vetää Hagastoven luolasto ja Sver... Ja mitäs muuta? Onks mulla mitään ylimääräisiä tehtäviä? No varmaan ton voisin tehdä. Mä olin sen sisaret tehtävä. Ja no, saadaan vähän tätä eteenpäin. Koska olemme vasta 10 levaisia. Elikkä. Nyt vien nämä sinne. Tänne. Kultainen hevonen on kauniin näköinen kyllä. Mutta koska juokseminen on nössöille, niin veljeni tulee kotiin. Odottakaa hetki. Back in business. Leikki juttuja. Oiks? Hui! Takaisin tulla suosta ja kaikki tehtävät. Saan nimittäin suoraan mun tehtävistä nopeasti pois. Mutta tää on mukava tehtävä siitä, että on helppo.
Tää on ärsyttävä siitä paikkaa, että täällä on... Tässä on 11 tyyppiä, jotka ei oo tarkoitettu vielä mun tasoisella. Hachappa! Hachappa! Odottakas. Hupsista olin unohtanut kuvaamisen jättämättä tuonne päälle. Hupsista. Olin... No mä en ehtinyt tehdä mitään muuta kuin kuolla. Se ei ollut niin näkemässä kausta. Shadows. Shadows. No joo, ihan sama. Mä kuvaan tällä hetkellä, että Jere. Ja. Okay. Mutta tuu Drakensangiin. Eli tässä on Jere.